Tästä menettiin dildoa. Hei hei! Minä löydän sen mällirättini avulla. Dildo, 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 dildo. Joo, no saatana vittu, ei se näin iso mulla oo kyllä. Ei lähes. Mä ajattelin, että jos nyt käytäis vaikka vähän pilluringillä. Mutta vittu kun mä laskin mun kyrvän väärin, ei voi olla mulla näin iso. Perseen reikä. Mitä sinä oot mieltä? En mie tiiä! No vittu, pitää varmaan sitten masturboida kotona. Ei perkele, pitääköhän mun taas sekaantua eläimiin siellä farmilla sitten kun pääsee. Vittu, vois pyyhkiä mällit tähän paperiin, kun jos ei se hevonen oikein tykkää, kun mä sille rättästän. Mutta vittu, vois sitten vähän. No joo, kyllä se mulle varmaan antaa. En kai mä nyt niin epätoivoinen oo, että mä siltäkään sais. Kyllä mä siltä saa. Dildo.